Moi, minä olen Niina, kuluttajaoikeusneuvoja. Meillä on maksuton ja valtakunnallinen palvelu. Voit ottaa meihin yhteyttä, jos olet ostanut yritykseltä tavaroita, palveluita ja siinä tulee jotakin ongelmia asiassa, niin me ohjaamme eteenpäin, että mitä voit itse tehdä edistääksesi asiaa ja meiltä saat tietoa sinun oikeuksista ja velvollisuuksista. Ja jos asiat ei etene, niin sitten me voidaan neuvonnastakin ottaa yhteyttä tähän yritykseen, neuvotella, sovitella sitä asiaa. Tervetuloa kuluttajaneuvontaan!